Olet matkustanut maailman nopeimman miehen, eli siis olympiavoittaja Usain Boltin vehreän synnyin maakuntaan Trelawneyn Jamaikalle. Joo, ja se on jo ajatuksena aika huikeaa. Todellakin. Ja sä ehkä odotat sellaista sykettä nostattavaa adrenaliinin täyteistä seikkailua viidakossa, mutta sen sijaan huomaatkin istuvasi 9 metriä pitkällä bambulautalla. Niin, joka lipuu eteenpäin kenties hitaammin kuin ihan yksikään toinen kulkuneuvo koko saarella. Aivan. Tervetuloa The Travel Podcast by Excursion Pass-ohjelmaan. Me ei todellakaan aio tänään vain lukea sulle mitään siloteltuja matkaesiteitä. Ei todellakaan. Vaan me otetaan Excursion Passin tarjoama kieltämättä aika upea markkinointimateriaali tästä kuuluisasta Martha Brae joen risteilystä ja isketään se armottomasti vasten yli 2000 TripAdvisor-arvostelun todellisuutta. Just näin. Tämä on sellainen perusteellinen syväluotaus tähän kokemukseen. Kyllä, ja me ollaan täällä ihan sun oppaina. Me tiedetään tasan tarkkaan, miltä tuntuu istua tuolla keikkuvalla bambulautalla. Joten tämä on vähän niin kuin kuuntelisit paria asiantuntijaa, jotka on eläneet tämän kaiken ja jakaa ihan joka ikisen yksityiskohdan. Niin, me halutaan, että sä tunnet olevasi siellä meidän mukana. Nimenomaan. Ja siksi me ajetaankin tänään ennakoida kaikki ne sun epäilykset ja kysymykset, joita sulla todennäköisesti juuri nyt on mielessäsi. Se Usain Bolt-kontrasti on kieltämättömästi aika herkullinen alku. Luvassa on jadenvihreää vettä, lintujen laulua ja sellaista ihan syvää rauhaa. Joo, sellaista täydellistä zen-tilaa. Mutta, ja tämä on iso mutta, luvassa on myös yllättävää myyntipainetta, luonnonvoimien armoilla olemista ja sellaisia asiakaspalvelukokemuksia, jotka saa ihan oikeasti pohtimaan koko modernin matkailun perimmäistä luonnetta. Oho, aika syvällistä. Mutta totta. Niin on, koska tavoitteenahan meillä on kaivautua pintaa syvemmälle, selvittää, että onko tämä todella niiden satojen dollarien arvoinen sielua hivelevä luontoyhteys vai pikemminkin vaan tosi ovellasti rakennettu turistiansa. Aivan. Ja se on oikeastaan se ainoa tapa, jolla sä, rakas kuuntelija, voit tehdä oikean päätöksen, ennen kuin kaivat sen luottokortin esiin. Okei, puretaanpa tämä vähän osiin. Kuulostaa hyvältä. Mistä aloitetaan? No, kuvittele itsesi tähän tilanteeseen. Olet siellä Trelawneyssa. Allasi on perinteinen noin 9 metriä pitkä lautta, siis se on yli 30 jalkaa. Se on aika massiivinen laite ollakseen vaan sidottu yhteen paksusta bamburungoista. On todellakin. Ja sä istut sellaisella hieman korotetulla, sanotaanko suhteellisen kovalla 2 hengen penkillä. Joo, ihan siinä vedenpinnan tuntumassa. Just siinä. Vesi ympärillä on ihan uskomattoman jadevihreää, lähes smaragdista. Ilmassa tuoksuu sellainen kostea sademetsä ja sä liput ihan hiljalleen pitkin jokea. Kuulostaa aika hyvältä, eikö? Kuulostaa täydelliseltä. Excursion Passin markkinointimateriaaleissahan tätä tituleerataan Karibian Venetsiaksi. Ai, Karibian Venetsiaksi. No joo. Niin, mutta toisin kuin siellä oikeassa Venetsiassa, täällä sun ei tarvitse väistellä muita kondoleita ahtaissa kanaleissa, eikä todellakaan haistella kaupungin viemäreitä. Joo, se viemärinhaju Venetsiassa on kyllä välillä aika voimakas. Täällä sä olet keskellä puhdasta trooppista luontoa. Tikat nakkuttaa puita ja kaikkea. Ja on muuten pakko mainita tähän väliin yksi juttu. No kerro. Tämä miljöö on nimittäin niin ikoninen, että jopa Chuck Norris ja Johnny Cash on aikoinaan istuneet täsmälleen samanlaisilla vautoilla juuri tällä samalla joella. Ai Chuck Norris, siis apua, en kestä. Kyllä. Kuvittele Chuck Norris bambuulautalla. Aika hauska mielikuva, mutta tuo vertaus Venetsiaan on rohkea. Se kuitenkin palvelee sitä markkinoinnin ydintavoitetta tosi hyvin. Se myy nimenomaan ajatusta hitaudesta ja sellaisesta romantiikasta. Niin, sellaista pakoa arjesta. Just sitä, mutta mieti hetki sitä fyysistä asetelmaa, jonka sä juuri kuvailit. 9 metriä bambua, ei yhtään moottoria. Niin, pelkkä luonnonvoima. Vain yksi paikallinen kapteeni, joka ohjaa sitä koko valtavaa lauttaa pitkällä sauvalla. Hän työntää sitä suoraan sieltä joen pohjasta. Se vaatii muuten ihan älyttömästi lihasvoimaa. Vaatii todellakin. Ja se on äärimmäisen mekaaninen,
perinteinen tapa liikkua. Se oikeastaan määrittää täysin koko sen retken tempon. Tämä ei todellakaan ole mikään hurja koskenlaskuseikkailu. Mutta hei, odota nyt. Sä kuuntelija varmaan mietit nyt, että hetkinen. Niin. Jos sä lennät tuhansia kilometrejä Karibialle asti ja maksat itsesi ihan kipeäksi tästä lomasta. Haluatko sä ihan oikeasti istua paikallasi 2 tuntia katsomassa, kun joku toinen lykkii jotain keppiä joen pohjaan? No, se on ihan validi kysymys. Eikö tämä ole suoraan sanottuna tappavan tylsää? Kuvittelisin, että monella nykyihmisellä, niin kuin mullakin, alkaa ihan varmasti sormet syyhytä puhelimen perään. Tai sit ajatukset karkaa johonkin kotimaisiin maksamattomiin sähkölaskuihin jo ekan 10 minuutin jälkeen. Miksi kukaan maksaa siitä, ettei tapahdu yhtään mitään? Mutta mielenkiintoista tässä on just se, että tuo pelkäämäsi tylsyys on itse asiassa se varsinainen tuote, jota tässä myydään. Ai, tylsyys on se tuote. Kyllä. Se on täysin tarkoituksellinen vastalääke modernin elämän jatkuvalla kiireelle ja ärsyketulvalle. Tämä on tällaista hidasta matkailua. Okei, ymmärrän. Nykyään, kun me ollaan totuttu siihen, että jopa lomalla pitää suorittaa nähtävyyksiä ihan kauhealla tahdilla. Mutta kun me analysoitiin niitä TripAdvisorin arvosteluja, niin sieltä huomaa tosi selvästi, että juuri tämä pakotettu rauha on se todellinen luksus. Se on se juttu, mitä ihmiset oikeasti menee sinne hakemaan. Joo, toi on kyllä ihan totta. Otetaan vaikka esimerkiksi yksi arvostelija nimeltä Melissa V. Hän matkusti perheensä kanssa ja heillä oli mukana 10- ja 12-vuotiaat lapset. Oho, 2 esiteiniä bambulautalla ilman wifiä. Niinpä. Siinä on ikä, jossa tylsistyminen on yleensä aika välitön reaktio kaikkeen hitaaseen. No todellakin. Miten ihmeessä ne selvisi siitä huutamatta? Juuri tässä astuu kuvaan se inhimillinen tekijä, johon me tullaan vielä syventymään kunnolla. Ne oppaat nimittäin luki tilanteen ihan loistavasti. Mitä ne teki? Koska yhdellä lautalle mahtuu vain 2 aikuista, niin tämä 4-henkinen perhe oli pakko jakaa 2 lautalle. Okei, joo. Se voi olla teineille vähän tyrsää olla erillään. Niin, mutta sen sijaan, että oppaat olisi vaan lähteneet omille teilleen eri tahtiin, ne teki todella fyysisesti raskaan käytöksen. Ne piti nämä 2 9-metristä lauttaa yhdessä koko sen matkan ajan. Siis fyysisesti vieri vieressä koko sen ajan. Se on ihan älyttömän raskasta. Kyllä. Ja Melissa kuvaili, kuinka tämä kokemus muuttui heidän perheen täysin yhteiseksi rauhalliseksi hetkeksi, eikä matkan aikana oppaat pelkästään ohjanne ääneti, vaan ne oikeasti opetti heille niistä ympäröivistä puista ja linnuista. Eli se oli vähän niin kuin biologian tunti samalla. Aivan. Se ei siis ollut vain passiivista istumista ja puhelimen selaamista, se oli aktiivinen ja tosi syvä yhteys ympäristöön. Hei, tässä kohtaa asiat muuttuu todella mielenkiintoisiksi. Nimittäin noi oppaat, Niin. nämä paikalliset kapteenit. Kun me luetaan näitä yli 2000 arvostelua, niin käy kyllä vähän jopa tuskastuttavan selväksi yksi asia. Retken onnistuminen ei loppujen lopuksi oikeastaan riipu siitä luonnosta. Se riippuu ihan täysin siitä kapteenista, joka sulla sattuu lautalla olemaan. Se inhimillinen tekijä. Just se. Inhimillinen tekijä on koko tämän kokemuksen sydän, ja valitettavan usein se on myös sen pahin kompastuskivi. Mutta aloitetaan niistä onnistumisista eka. Joo, hyviä juttuja on kiva kuulla. Meidän lähdemateriaali suorastaan vilisee sellaisia ylistäviä mainintoja tietyistä oppaista. Sieltä pomppaa esiin nimet niin kuin kapteeni Nelson ja Ronaldo yhä uudelleen. Ronaldo, vähän niin kuin futistahti. Jep. Esimerkiksi arvostelija Crystal Kay kertoi, kuinka kapteeni Nelson otti heidät vastaan sellaisella valtavalla leveällä hymyllä ja aidolla jamaikalaisella energialla. Hän teki matkasta täysin unohtumattoman. Oppaa Rooni on tuollaisella hitaalla retkellä ihan valtavan iso. Niiden asenne tarttuu heti. Ei ne voi olla vain hiljaisia kuljettajia. Eivät todellakaan. Ja hei, kuuntelepa tätä yksityiskohtaa, mikä sieltä arvosteluista paljastui. No, Kalkkikivihieronta lautalla. anteeksi mitä? Hieronta? Joo. Crystal mainitsee arvostelussaan, että heidän oppansa, siis kapteeni Nelson, kaivoi sieltä joen pohjasta jotain ihan paikallista kalkkikiveä ja teki sillä sit heidän jaloilleen sellaisen hieronnan. Se kalkkikivi sit kuivui iholle vähän niin kuin joku puhdistava savinaamio. Vau, se on kyllä ihan luksusta. On.
Ajattele nyt vähän tota dynamiikkaa. Sulla on oma yksityinen kuljettaja, joka on samanaikaisesti stand-up-koomikko, paikallishistorioitsija, vähän tollainen biologian opettaja, ja vielä kaupan päälle hän tekee sulle ihonhoitoja luonnon omilla antimilla keskellä virtaavaa jokea. Joo, toi on kyllä aika kova paketti. Jos sä saat tällaisen kokemuksen, niin se on aivan taatastusti jokaisen pennin arvoinen. Iho todellakin kiittää. Ja jos me yhdistetään tämä laajempaan kuvaan, niin me nähdään aika hyvin tämän matkailutalouden monimutkaisuus ihan ruohonjuuritasolla. Miten niin? No kun opas on tollainen huippuluokan tyyppi, niin kuin Ronaldo tai Nelson, se kokemus tuntuu tietysti ihan maagiselta. Mutta meidän pitää, kuuntelija myös, sun on tärkeää ymmärtää, että miksi ne oppaat tekee tämän kaiken. Niin, se on niiden elinkeino. Kyllä. Heidän toimeentulonsa Jamaikalla, aivan kuten monissa muissakin Karibian matkakohteissa, on erittäin vahvasti sidoksissa niihin tippeihin ja lisämyyntiin. Joo, se peruspalppu ei varmaan päätä huimaa. Ei varmasti. Eivät he ole siellä joella vain fiilistelemässä luontoa turistien kanssa. He tekevät tosi raskasta fyysistä työtä elättääkseen itsensä ja perheensä, ja just tässä piilee se varjopuoli. Aivan. Kun tämä paikallinen elonjäämiskamppailu ja toisaalta matkailijoiden kaipuu johonkin zen-luksukseen törmäävät siellä 9 metrin mittaisella bambulautalla, no tuloksena voi olla ihan täysi katastrofi. Niin. Sä sanoit äsken jossain vaiheessa, että tämä on sellainen romanttinen kiertely. Joo, niin mä sanoin. Mutta joidenkin arvostelujen perusteella mulle tulee tästä paikoin mieleen enemmänkin ihan joku panttivankitilanne. Panttivankitilanne. Oho. No, kuvittele. Sä olet ihan täysin eristyksessä siellä lautalla. Sä et voi noin vain nousta ylös ja kävellä pois. Ja sillä oppaalla on se ainoa pitkä keppi, eli se ainoa väline, jolla lauta ylipäätään liikkuu. No se on kyllä ihan totta, sä olet sinne täysin jumissa. Niin. Ja otetaan esimerkiksi Mark P-nimisen matkailijan arvostelu. Se on meinaan ihan todella kylmäävää luettavaa. Mitä heille kävi? Hän kertoi, kuinka heidän oppaansa yritti suorastaan pelotella ja ihan aggressiivisesti painostaa heitä ostamaan puisia käsitöitä kesken matkan. Siis myydä käsitöitä siellä lautalla. Joo, eikä opas edes vaan nätisti tarjonnut niitä silleen, että hei kiinnostaako, vaan hän asetti ne fyysisesti ihan suoraan Markin ja hänen seurueensa jalkojen päälle. Siis jalkoihin. Apua. Niin, silloin niitä on ihan mahdotonta sivuttaa. Ja kaiken kukkuraksi tämä opas oli alkanut jankata tipistä ja vaatia rahaa ihan suoraan jo ennen kuin se lautta oli edes irronnut sieltä rannasta. Tuo on kyllä ihan käsittämättömän aggressiivista. Eikä siinä tilanteessa voi sanoa, että tuo rikkoo sen rauhan illuusion, se suorastaan tuhoaa sen. Se tekee siitä ihan piinallisen. Kuuntelijat, tämä on vähän sama asia, kun sä menisit sellaiseen tosi kalliiseen hämäröttyyn kylpylään ja laittaisit silmät kiinni ja yrittäisit rentoutua. Niin. Mutta se hieroja yrittäisi koko ajan, ihan taukoamatta, myydä sulle jotain ylihintaisia rasvapurkkeja ja taputtelesi niillä sun olkapäätä ja jankuttaisi vaan hinnoista. Siinähän on täysin mahdotonta rentoutua. Todellakin on. Tollainen aggressiivinen myyntitaktiikka tuhoaa täysin sen ydintuotteen, eli just sen rauhan, jota sieltä haetaan. Nimenomaan. Ja valitettavasti tämä Mark P. ei todellakaan ollut ainoa, joka joutui tällaisen paikallisen mikrotalouden jyräämäksi. Totta. Ja se toinen tosi räikeä esimerkki siitä, miten kaupalliset intressit voi ihan täysin pilata koko kokemuksen, tulee arvostelijalta nimeltä Sylvia R. Ai joo, se oli se kesto-ongelma. Kyllä. Excursion Passin omien markkinointimateriaalien mukaanhan tämän retken kokonaiskeston pitäisi olla noin 2,5 tuntia. Ja ihan sen varsinaisen jokimatkan lautoilla luvataan kestävän noin tunnin verran. Niin, joka kuulostaa siltä, että ehtii hyvin rentoutua. Niin. Silvia kertoo maksaneensa tästä ilosta noin 60 € per henkilö, tietysti odottaen sitä syvällistä tunnin luontokokemusta. Mutta tiedätkö mitä? Hänen mukaansa se lauttamatka olikin todellisuudessa vain täysin naurettava 15 minuutin pyrähtys. Odotas, 15 minuuttia? 15. Opas vei heitä vähän eteenpäin joella ja palasi samantien takaisin rantaan. Siis, se on aivan uskomatonta. Klassinen bait and switch -huijaus. Silvia itse kutsui sitä arvostelussaan puhtaaksi kahviajeluksi. Kahviajeluksi? Joo, koska sen retken ainoana todellisena tarkoituksena oli kuulemma vain kuljettaa heidät mahdollisimman nopeasti reitin varrella olevien myyjien luo ostamaan juomia ja tietysti niitä maksullisia hierontoja. Voi ei.
Eli sä maksat tunnin sen luontomeditaatiosta ja sä saat jonkun vartin mittaisen ostoskanava-ajelun. Ei naurettaisi kyllä maksaa tuollaisia summia. Täsmälleen. Ja Silvia vertasikin tätä kokemusta Rio Granden bambulauttaan, joka on siis toinen vähän samankaltainen kohde siellä Jamaikalla. Hän sanoi, että Rio Grandella matka kesti luvatusti sen yli tunnin ja oli ihan fantastinen. Okei, eli eroja löytyy kohteiden välillä. Kyllä. Ja tässä Martha Brain tapauksessa me nähdään ihan suoraan se riski, että kun inhimillinen kaupankäynti ja pyrkimys nopeaan voittoon astuu kuvaan, ne voi täysin jyrätä sen kaikin muun. Kun opas yrittää maksimoida päivän asiakasmäärän ja ne omat tippinsä, niin se luonnon rauha on se ihan ensimmäinen asia, joka lentää yli laidan. Niinpä. Joten tästä on kyllä tosi selvää, että noiden oppaiden kanssa kyse on ihan kirjaimellisesti lottoamisesta. Se on ihan rulettia. Sä et voi siinä varausvaiheessa mitenkään tietää, saatko sä sen ihanan ihonvoidon ammattilaisen Ronaldon vai sen todella aggressiivisen puupatsaskauppiaan. Joten kuuntelija, jos inhimillinen tekijä on näin valtava jokerikortti, niin mietitäänpä hetki, mitä meillä oikeastaan on meidän omassa hallinnassamme. Mitä sun on ihan oikeasti ja käytännössä pakko tietää ennen kuin sä edes harkitset klikkaavasi sitä varaa-nappia netissä? Hyvä pointti. Aloitetaan ihan niistä kylmistä faktoista. Joo. Eli rahasta ja fysiikasta. Excursion Passillähän nuo hinnat alkaa jostain $70, mutta todellisuudessa kun me katsottiin sitä TripAdvisorin ihan koko laajaa kenttää, niin se hintahaitari on suurestaan valtava. Se on. Ne hinnat voi nousta ihan uskomattoman nopeasti, jopa $100 per naama. Ai satoihin? Kyllä. Varsinkin jos siihen retkeen sisällytetään yksityiskuljetukset vaikka Montego Baysta, Falmouthista tai Ocho Riosista. Niin, se kyyti maksaa. Ja noiden etäisyyksien ymmärtäminen on ihan kriittistä. Tämä kohde sijaitsee Trelawnin alueella ja se vaatii useimmista niistä isoista hotellikylistä ihan tuntuvan ja välillä kalliinkin ajomatkan. Totta. Mutta hei, palataanpa noihin fyysisiin rajoitteisiin, joihin mä viittasin. Kuten me jo todettiin aikaisemmin, yhden lautan rakenne asettaa omat tosi tiukat ehdotsa. Lautalle mahtuu vain ja ainoastaan 2 aikuista. Tämä on esimerkiksi perheelle tosi tärkeä tieto ihan etukäteen. Se on. Se vaatii suunnittelua, kuten sillä yhdellä perheellä, joiden lautat piti sitoa yhteen. Mutta sitten on vielä niitä asioita, mitä ei heti tulisi edes ajatelleeksi. Nimenomaan. Ne terveysrajoitukset, ne on itse asiassa paljon tiukemmat kuin mitä voisi odottaa miltään sellaiselta, jota sentään markkinoidaan sanalla romanttinen kiertely. No joo, se kuulostaa vähän ristiriitaiselta. Sitä se on. Lähdemateriaalissa mainitaan aivan yksiselitteisesti, että tätä retkeä ei suositella liikuntarajoitteisille. Ja sitten siellä luetellaan, että jos sulla on selkä- tai niskavaivoja, jos olet hiljattain ollut jossain käsileikkauksessa, jos kärsit matkapahoinvoinnista tai jos sulla on, kuuntele tätä, sydän- tai hengitystiesairauksia. Aika pitkä lista. Niin. Jos sulla on näitä, niin sun pitäisi jättää tää väliin. Miksi ihmeessä ihan näin hitaaseen, periaatteessa tosi rentouttavaan retkeen liittyy näin kovat varoitukset? Toi on oikeastaan erinomainen kysymys, jota moni ei varmasti tule ajatelleeksi. Ihmiset usein ajattelee, kun ne katsoo niitä kiiltäviä mainoskuvia, että se lautta vaan jotenkin soljuu sen veden päällä kuin joku pehmeä pilvi. Mutta hei, todellisuudessa. Niin. Siinä bambulautassa ei ole ihan minkäänlaista jousitusta. Ei yhtään. Totta. Se on vaan puuta. Niin. Kun sä istut siellä ohuella kovalla puupenkillä, suoraan sen bambun päällä, kun se lautta sit raapaisee vaikka johonkin kiveen siellä joen pohjassa, mikä on ihan tyypillistä, se tärähdys tuntuu ihan välittömästi sun selkärangassa asti. Au! Sitä ei kyllä tule ajateltua. Eikä siinä vielä kaikki. Myös siihen lauttaan nouseminen ja siltä poistuminen voi olla siellä liejuisella ja liukkaalla joen rannalla tosi haastavaa. Se vaatii oikeasti aika hyvää tasapainoa, eikä siinä ole kunnon kaiteita. Okei, eli varovainen täytyy olla. Kyllä, ja tämän takia se lähdemateriaali antaakin itse asiassa aika selkeän ja mä sanoisin, että elintärkeän pakkauslistan selviytymiseen. Mitä sinne pitää ottaa mukaan? Sä tarvitset ihan ehdottomasti tosi vahvaa hyttyskarkotetta, sit sä tarvitset oman pyyhkeen aurinkovoidetta, tietysti uimapuvun ja mikä ehkä kaikkein tärkeintä, paljon ylimääräistä kätestä. Niin, sitä ylimääräistä kätestä todellakin tarvitaan, ainakin jos käy niin hassusti, että niitä odottamattomia puisia käsitöitä alkaa yhtäkkiä sadella sieltä taivaalta suoraan sun syliin tai jalkoihin. Niin, se oli se aggressiivinen myynti. Just se. Mutta leikki sikseen. Kuuntelija,
se käteinen on oikeasti ihan kriittistä niihin tippeihin ja paikallisten myyjien virvokkeisiin. Ja tietysti sen mahtavan oppaan kiittämiseen, jossa satut saamaan sen lottovoiton ja oppaanasi on vaikka se kapteeni Nelson. Aivan. Mutta entäpä sitten ne asiat, joita ei voi millään rahalla tai edes hyttysmyrkyllä ennustaa? Mitä oikein tapahtuu silloin, kun Jamaikan luontoäiti päättää näyttää vähän omia voimiaan? Se on paha. Se on todellakin se ihan puuttuva palanen tässä meidän analyysissä. Mehän on nyt puhuttu lähinnä oppaista ja noista varusteista, mutta luonto itse on äärimmäisen arvamaton toimija tässä näytelmässä. Trooppinen sää voi muuttua sekunneissa. Niin voi. Ja silloin kun se luonto iskee, se myös paljastaa aika armottomasti sen, miten hyvin tai huonosti se itse kohteen infrastruktuuri ihan oikeasti toimii siellä maissa. Mä haluan nostaa tähän liittyen esiin yhden nimimerkin. Sen nimimerkin DT:n jättämä arvostelu, joka se poikkeaa kyllä ihan täysin mistään perinteisestä TripAdvisor-valituksesta. Joo, minä luin muuten tuon ihan saman tekstin. Se oli wow. Se on yksi ihan pysäyttävimmistä teksteistä tässä koko meidän massiivisessa aineistossa. Oli todellakin. He oli ilmeisesti viettämässä perheen 4-vuotiaan lapsen syntymäpäivää. Aivan. Alku oli kai ollut ihan lupaava, mutta sitten ihan täysin kesken sen lauttamatkan taivas vain yksinkertaisesti repesi ja niskaan satoi aivan järjetön trooppinen kaatosade. Kaikki kastui hetkessä. Nää tosi fiksusti ja reilusti, että he kyllä ymmärsi sen sateen. Silleen, että se on luontoa, eihän kukaan voi mitenkään hallita säätä. Ongelmat ja ne oikeasti todella vakavat sellaiset alkoi vasta sit, kun he vihdoin pääsi ihan läpimärkkinä takaisin sinne rantaan. Ja kun he hakeutui sen päätepisteen baareen ja ravintolaan etsimään jotain suojaa. Niin, odottaen saavansa edes jonkinlaista inhimillistä ja normaalia asiakaspalvelua. Matkailualallahan tuollaisen pitäisi olla ihan itsestäänselvyys, eikö vain? Että jos asiakas on hätää kärsimässä... No, sitä luulis. Mutta kun tämä täysin läpimärkä perhe pienen lapsen kanssa saapui sinne ravintolaan sisälle, ne työntekijät, ne vaan vilkas heitä. Ja mitä sitten? Sitten ne jotko omia päiväunian päätä niitä pöytiä vasten. Siis jatkoi nukkumista kesken työpäivän. Joo. Kukaan ei noussut ylös, kukaan ei tarjonnut pyyhettä sille läpimärälle 4-vuotiaalle syntymäpäiväsankarille. Kukaan ei edes kysynyt, että tarvisiko he jotain kuumaa juotavaa tai suojaa, tai edes jotain apua taksin tilaamisessa, jotta he pääsisivät takaisin sinne joen alkupäähän omalle autolleen. Ihan uskomattomat touhua. Heillä läsnäolonsa ja se avunpyyntönsä sivuutettiin ihan yksinkertaisesti ja täydellisesti. Eikä tässä vielä kaikki. Tämä on se kohta, jossa tämä arvostelu muuttuu oikeasti todella vakavaksi ja raskaaksi. Kyllä. Minun on henkilökohtaisesti vaikea edes ymmärtää tollasta välinpitämättömyyttä miltään palvelualalta. Se arvostelijahan itse esittää tekstissään todella hyytävän arvion tilanteesta. Hänen mukaansa heitä laiminlyötiin ihan tarkoituksella, koska he eivät työntekijöiden silmissä näyttäneet jotenkin tarpeeksi ulkomaalaisilta tai valkoisilta turisteilta. He kokeilivat tosi vahvasti tulleensa ihan sivuutetuksi ja suoraan syrjityksi alkuperänsä ja ihonvärinsä vuoksi. Se on kova syytös. On. He oli täysin vakuuttuneita siitä, että jos heidän taustansa olisi ollut jotenkin toisenlainen, heidät olisi otettu heti avosylin vastaan. Niille olisi tuotu pyyhkeet ja tarjottu sitä lämmintä juotavaa välittömästi. Ja hei, tässä on nyt todella tärkeää, että me käsitellään tämä ihan täysin neutraalisti. Me ei olla täällä missään nimessä tuomitsemassa tai lukemassa kenenkään työntekijöiden ajatuksia. Eikä me voida mitenkään todentaa tältä käsin, että mitä heidän päässään oikeasti sillä hetkellä liikkui. Mutta se tunne, jonka tämä asiakas siinä hetkessä koki. Niin, se on ihan aito. Niin. Se syvä ulkopuolisuuden ja syrjityksi tulemisen tunne tilanteessa, jossa sun omaa pientä lasta palelee ja te olette ihan litimärkiä. Se kokemus on täysin todellinen, ihan käsin kosketeltava ja pysyvästi kirjattu sinne TripAdvisoriin kaikkien luettavaksi. Siis tämä herättää tosi tärkeän kysymyksen siitä, miten tämä koko infrastruktuuri ja vieraanvaraisuus itse tämän luontokohteen ympärillä on oikeastaan rakennettu. Tämä tapaus on ihan sellainen oppikirjaesimerkki siitä, miten se kokonaisvaltainen asiakaskokemus muodostuu.
Niin se ei ole vaan se lauttamatka. Nimenomaan. Vaikka se joki olisi kuinka upeaa, se vesi kuinka jädenvihreää ja bambulautta itsessään aivan maaginen, se koko kokemus voi oikeasti murentua täysin poroksi sekunneissa, jos se vastaanotto ja ne fasiliteetit lautan ulkopuolella epäonnistuu näin totaalisesti. Se kyllä paljastaa sellaisen ihan valtavan kuilun sen välillä, mitä se puhdas luonto siellä tarjoaa ja mitä se ihmisen rakentama turistimylly sen ympärillä se todellisuudessa tuottaa. Kun se luonnonrauha yhtäkkiä päättyy johonkin sateeseen, niin se ihmisten luoma palvelukulttuuri näyttää ihan heti ne todelliset kasvunsa. Aivan. Joten mitä tämä kaikki sitten oikein tarkoittaa käytännössä? Niin. Kun me laitetaan kaikki nämä sadat ja tuhannet ihanat ja kamalat palaset yhteen, tämä Marta Breijoen lauttamatka näyttäytyy vähän sellaisena klassisena esimerkkinä kohteesta, jossa todella valtavat vastakohdat törmäävät toisiinsa. Täysin totta. Se voi todellakin, aivan kuten se Excursion Pass siellä lupaa, olla se upea, jadenvihreä ja jopa elämää muuttava paradiisi. Jos sulla on oikeasti onnea matkassa, jos sä etsit hidastempoista rauhaa, ja varsinkin jos sä saat kapteeni Nelsonin kaltaisen aivan kultakimpaleen oppaaksesi, silloin koet ihan varmasti unohtumattoman yhteyden luontoon. Ehkä sä saat jopa jalkaasi sen viilentävän kalkkikivihieronnan samalla kun sä vaan kuuntelet tikkojen nakutusta. Niin, se kuulostaa upealta. Mutta, ja tämä on siis tosi iso mutta, se vaatii myös sulta, rakas matkustaja, aivan oikeanlaista asennetta ja tosi vankkaa varautumista niihin realiteetteihin, joita me just äsken perattiin. Ja se vaatii myös ihan syvää ymmärrystä siitä, että sä oot oikeasti astumassa ympäristöön, jossa idyllinen luonnonrauha ja sellainen aika raadollinen paikallinen mikrotalous käy aivan jatkuvaa kamppailua siellä samalla 9-metrisellä lautalla. Juuri näin. Sun on jotenkin pakko hyväksyä se tosiasia, että se trooppinen kaatosade voi yllättää ihan hetkenä minä hyvänsä. Se palvelun taso siellä maissa voi oikeasti heitellä aivan täydellisestä ystävällisyydestä johonkin totaaliseen välinpitämättömyyteen. Ja sä saatat tosi todennäköisestikin kohdata ihan suoraa ja ehkä välillä erittäin aggressiivista myyntipainetta. Kyllä. Tämä ei todellakaan ole mikään sellainen steriili tai kliininen huvipuistoajelu. Ei sinne päinkään. Tämä on täysin aito pala Jamaikkaa, ihan kaikessa kauneudessaan ja kovuudessaan. Aivan. Joten, kuuntelija, jos ja kun sä teet sen päätöksen ja lähdet tälle matkalle, Niin pakkaa mukaan se hyttysmyrkky. joo, todellakin. Pakkaa rettysmyrkky, varaa tarpeeksi pikkurahaa taskuun niitä tippejä ja virvokeita varten ja ennen kaikkea varustaudu erittäin joustavalla ja realistisella asenteella. Just niin. Älä anna pienen sateen tai pienten rosoisuuksien pilata sen upean ympäristön kauneutta, mutta ole samalla myös ihan valmis vetämään omat rajasi. Ystävällisesti, mutta tosi jämäkästi. Varsinkin jos joku oikeasti yrittää pakkomyydä sulle jotain puupatsaita suoraan sun varpaittensi päältä. Tämän kaiken pohjalta mä haluaisin jättää sulle, meille mahtava kuuntelija, vielä yhden sellaisen hieman syvällisemmän ajatuksen pohdittavaksi. Oi, anna tulla. Kun me nykypäivän ihmiset matkustetaan ihan tuhansia kilometrejä maailman toiselle puolelle etsiäksemme tällaista jotenkin täysin koskematonta, puhdasta ja hidasta luontoa, niin kuinka paljon tästä niin sanotusta luontokokemuksesta on loppujen lopuksi vain täysin riippuvaista toisesta ihmisestä? Niin, se opas. Aivan. Voimmeko me tässä modernissa maailmassa enää edes kokea luontoa ihan täysin sellaisenaan, ilman että se kietoutuu ihan välittömästi erottamattomaksi osaksi jotain inhimillistä kaupankäyntiä sellaisen paikallisen ihmisen omaa eloonjäämistaistelua siellä samaisella pampulautalla? Wow, se on kyllä. Se on ihan uskomattoman terävä ja suorastaan tosi filosofinen kysymys. Ostaako me itse asiassa todella sitä luontoa, vai ostetaanko me kuitenkin vain ja ainoastaan toisen ihmisen työtä sen upean luonnon keskellä? Niinkä? Siinäpä on todellakin tosi paljon pureskeltavaa sulle, kun suunnittelet seuraavaa matkaa ja retkeä. Kiitos aivan valtavan paljon, että sä olit meidän mukana tällä syväluotauksella. Me todella toivotaan, että sä tunnet nyt olevansi huomattavasti valmiimpi ja tietoisempi astumaan sille pampulautalle. Kyllä. Ja muista pitää mieli aina avoimena. Ja se hyttysmyrkky siinä tiukasti käden ulottuvilla seuraavaa seikkailuani varten. Pitäkää huolta itsestänne ja toisistanne ja tehkää hyviä valintoja. Täältä tähän.